nyt luomme väestöpyramidin ja käytän tässä North Dakotan arvoja. Tässä arvot on kirjattu prosentein, mutta huomaan tästä, että kyseessä on tekstiarvoja eikä numeroarvoja, joten sellaisenaan näitä ei voi käyttää. Huomaan sen sillä tavalla, että numeroarvot tasaantuu oikealle ja teksti aina vasemmalle. Joten meidän pitää ensin muuttaa tekstit numeroarvoiksi ja se tehdään tällä tavalla. Ja haemme tekstin ja tässä käytän samalla rivillä olevaa solua. Ja puoli piste, desimaali, eroitin on tässä tapauksessa pilkku. Ja näin. Ryhmäerotinta ei ole, joten päätän sulu. Ja tällä tavalla saan näin nopeasti ja näppärästi tämän arvon. Tätä funktiota minun ei tarvitse kirjoittaa monta kertaa, vaan voin monistaa sen tällä tavalla. Ja nyt haluan kopioida, eli kopioin nämä solut ja valitsen nämä solut, mihin haluan saada nämä arvot kopioitua. Ja valitsen liitä vain luku. Tämä on tärkeää, jos valitset vain liitä, niin tähän liitetään myöskin nämä funktiot, eli tähän ainoastaan luku. Ja teen nyt saman asian tälle toiselle sarakkeelle, eli tähän tulee E. Eli tähän tulee E-sarake. Ja teen tämän samalla tavalla. Kopioin. Ja liitän vain luvun. Ennen kuin jatkan, minun pitää muuttaa toinen näistä sarakkeista negatiiviseksi. Ja se on helppo tehdä tällä tavalla. Yhtä kuin, miinus ja solu. Kopioin alaspäin. Kopioin. Ja liitän vain luvut. Eli nyt minulla on ikäryhmittäin prosentit väestön jakaumasta. Ja tässä nyt voin oikeastaan poistaa nämä muut sarakkeet. Seuraavaksi valitsen nämä kolme saraketta. Ja valitsen kaavion. Ja valitsen tämän palkin, joka on pinottu. Haluan vielä muutella tätä hiukan, koska en pidä tästä miinusmerkistä. Sijoitan osoittimen, jotta Y-akseli tulee näkyviin. Oikea klikkaan ja muotoilen akselin. Menen luku välilehdelle, otan pois lähdemuodon ja kirjoitan seuraavasti. Eli risuaita ja prosentti. Tämä kuvailee positiivisia lukuja. Puolipisteen jälkeen kuvaillaan negatiivisia, mutta käytän tässä samoja muotoilukoodeja. Eli nyt sekä
positiiviset että negatiiviset prosenttiluvut kuvaillaan samalla tavalla. Haluan vielä saada nämä selitteet siirrettyä johonkin muualle ja muotoilen nyt x-akselin. Ja nyt siirrän ulkopuolelle, mutta tämän kaavion loppuun.